Jos mä oisin halunnut rahaa, mä oisin aivan mulalla. Mä varmaan pelaisin lätkää. Tai futista. En mä osaa olla tällaisessa. Aina se formulaa. Nosta näin. Joo. Tuu heittäisin keihästä. Mä muuten heittäisin keihästä. Hei! No, me ollaan sellainen vanha suomalainen perheyritys. Toimittu tällä alalla jo jotain vuodesta 1800 jotain. Aina tästä puhutaan, pitäisi muistaa. Mun nimi on Pirjo. Ja sitten on mun veli Pekka. Ja sitten on vielä sisko. Täällä on meidän sisko. Moi! Siis sisko auttaa oikeesti tosi paljon. Se tekee kaikki nämä meidän kuteet. Vittu ei oo taas yhtään keikkaa tullut. Onks mitään uusia kledyjä? En mä tiedä. Panet vähän tytöt. Helvetin hyvä. No. Hei, voinko mä käyttää näitä? Okei. No siis, mä en oo venytellyt ikinä. Nuorempana kaverit yritti pakottaa venyttelee, mut en mä sit halunnut. Ei mun oo ikin tehnyt silleen mieli. Velihän venyttelee. Hei, olisitko sä halunnut... Venytteliksä? Hei. Sä venyttelit. Musta se on lapsellista. Hei, et viittis venytellä sisällä. Oikeesti. Me ulos venyttelee. Siis venyttelemisestä on ihan helvetin vaikea päästä eroon. Onhan hermot aika riekaleena niin tän duunitilanteen takia. Et ennen vanhaa oli keikkaa niin paljon kuin jakso tehdä. Mutta ei sitä ole kyllä kellään tällä hetkellä, että meikäläisistäkin on hyvin monet tekee tällä hetkellä jotain ihan muitakin hommia. Meitä on tässä ihan kaikkialla. Ihan joka puolella. Mä väitän, että yllättyisit. Jos olisi valmis lähteä maakuntaan tekemään, niin kyllä siellä hommia olisi. Mä oon itse tavallaan tehnyt sen valinnan, no meillä on perheyritys. Mä haluun niin kuin pysyä kuitenkin täällä Helsingissä. Tää on mun koti. Vaikka sulla ei olisi yhtään keikkaa puoleen vuoteen, niin se ei tee susta yhtään huonompaa ninjaa. Niin. Ei yhtään. Tää on siis sillä lailla rankka ala, kun eläkeikä tulee sillä lailla tosi nuorena. Et 25 alkaa jo polvet paukkuu ja se on 30 pitää oikeesti laittaa jo huppunaulaa. Että muutama vanhempikin joskus yrittää palata, mutta ei sit tuu kuin ruumiita. Miten treenataan? 6 ylös. Joka aamu. Sitten sellainen hyvä aamiainen. Nabeli, hiilari. Lenkki. Välinehuolto. Se ottaa muuten aikaisen. Niin ottaa. Sitten ihan siis peruskuntoharjoittelua, että meillä on sellainen hyvä tiimi.
patsakyykky. Potkuja. Punnerruksia. Se juttu, mitä ihmiset ei ninjoista tiedä, on se, että miten vaikeeta on elää tämän kanssa. Siis okei, se on kuin toinen iho. Mä nukun sen kanssa, mutta mä oon aika tunkkasta välillä. Kyllähän tätä mystifioidaan ihan turhaa ja ihan hirveästi koko hommaa. Meidän ammatin ympärillä leijuu sellainen niinku salaperäisyyden verho. No meille tää nyt kuitenkin on vaan, tai silleen, miten se nyt sanoisi? Se on käsityötä.